Kiitokset Nikille, selostus toimii tuolta studion puoleltakin mainiosti. Nyt päästään ääneen myös täältä selostuskopin puolelta ja näköjään Heidi Wenger tekee nyt sitten oman ratkaisunsa, joka on aavistuksen verran hämmentävä. Hän nimittäin ei lähde tuolle viimeiselle lenkille tai lähde, hän luulee hiihtäneensä maaliin. Kyllä. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Heidi Wenger kuvittelee, että hän hiihtää maaliin. Matkaa on kuitenkin vielä 2,5 kilometriä. Katsokaa ilmettä, se on hämmentynyt. Ja nyt hän miettii, että mitä Ja nyt on pantava kaikki peliin. Kyllä Bolsunovilla on hirvittävä latinki tuossa. Ja Mäki pitää kaistan kiinni. Ja nyt kiihytys. Hyvin lähtee. Nyt on tiukka kiri. Todella tiukka kiri. Mäki vastaan Bolsunov. Aivan rintarinnan ovat tällä hetkellä. Ja Mäki törmää siinä Bolsunoviin. Bolsunov raivoaa. Mäki ylittää maaliviivan. Ja sitten Bolsunov. Tuleeko estämisesti? Se siinä Oi. Ei tuommoista missään nimessä. Päälle. Taklasi tuo hylkäyksen paikka. Täysi mälli siihen. Joni Mäki ja Bolsunov tuo on niin epäasiallista käytöstä, mitä ei missään nimessä. Tuo ehdoton hylkäyksen paikka Venäjän joukkueelle nyt. Nousiaisen meno oli vakuuttavaa, mutta sitten sauvarikkoinen ratkaisevaa nousua pilasi kisan. Suomi taipui 6. Petter Northugin viedessä Norjan ykkösjoukkueen voittoon. Joukkueen päivän työn pilannut onnettomuus korpesi vietävästi nousiaista. Se on sompa lähti, että siinä ei taas kunnon liimoja ollut sommassa, niin lähti huitsin vittuu siitä. Ei oo eka kerta tänä vuonna. Pitäis saada paremmat liimat näihin vitusauvoihin. Viidenneksi parasta viidessä viime ottelussa 84. Ja sitten tulee ensimmäinen maali, kun siellä Emil Larmi tanssii ripaskaa omalla maalillaan ja Saipan kurku omasta päädystä menee maaliin. 2 minuuttia 3 sekuntia pelattu avauserää ja Saipa siirtyy alivoimalla 1-0 johtoon. Ja sieltä se lähtee oman B-pisteen kaarelta. Ja mitä ihmettä tekee Larmi maalinsa suulla? Tuumaisuisen Ilveksen painostuksen päätteeksi Jori Lehterä antaa kiekon Anssi Salmelalle. Tapparan puolustaja purkaa kohti Ilvesmaalia ja kas näin. Maalivahti Tero Leinonen on ihmeissään, peli on 2-0 Tapparalla. Ottelu päättyy myös näihin 2-0 kotijoukkueelle Kimmo Kuhta maalintekijänä Grönholmin kunnia. Ei voi olla totta! Siinä tämä Kotkan mies ampuu oman maalin edestä ja se Pitkämäen hyvä erä voidaan saman tien unohtaa. Kyllä. Nyt vielä vähän, että oliko aika jo mennyt, mutta kyllä tää on niin painajaismainen tommonen laukaus maalivahdille, että se syö niinku se syö niin paljon miestä. Tuossa niinku maalivahdin maailma kyllä vaan se murenee kyllä niin selkeästi, että ei toivo kyllä kellekään tämmöstä. Se pitäisi vaan niinku mennä sen kiekon eteen ja ottaa se niinku ropalla kiinni eikä yrittää hanskoilla, koska toikin kiekko leijuu ilmassa siis. Ja siellä on jälleen ruotsalaista soklaajunaa muistuttava meininki katsomossa. Tai no ei, otetaan se takaisin, ei siis ruotsalaista. Siinähän oltiin vierekkäin. Tilanteessa Keinänen polkaisee puolestaan irti, Niiko Keni ajaa ihan loppuun saakka! Keinänen! 1-0-4 jää kelloon, Aki Keinänen jättää Akkasen seisomaan, kun käytetyn emännän siihen bussipysäkille. Näin Akkanen katsoo, että mikä se oli Keni. Rautajoki pystyy, Salmivirta, nyt on Palonen mukana, 2-1 toiseen suuntaan, Salmivirta hakee omaa ratkaisua. Erittäin huono ratkaisu. Erittäin huono on Salmivirran ratkaisu, siitä tulee joka tapauksessa Tutolle ylivoima, mutta suoraan lokoon napsahtaa Salmivirran kuti. Aika kovaa siinä Fovanov käsittelee linjatuomari Jokista. Slaavipoika vähän lämpenee ja siitä pihalle. Ai. Tulepako nuori Kovatsuk veke sieltä. Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle.
mestishistorian pisin tuuru. Sandberg sieltä maaliviivalta lyö ja juhlii kun Jukka Tammi 95 M-finaalin jälkeen pukukopissa munasuojat jalassa ja ilmakitara soi. Näin täällä. Kendo Keinänen tekee maalin ja tuo maali on kyllä kaunis kun tutovalmentaja Elmo Aittola kukkamekossa. Niitä on vaatimattomat 3, nyt on Vainiola paikka ja mitä tekee Vainiola? Kiekko siihen ylänänniin, Kurlin termeen, se menee varsinaisesti siihen ylänännin pihaan oikein jos tarkkoja ollaan. Ja tämä on kyllä vähän liian pitkä pätkä ja lättyä Bussin maalilaulua, tämä on melkoisen raskas ralli, mutta ei tätä tällä kaudella liikaa olla kuultu. En tiedä, näyttää sen verran keskittyneeltä ilme Oremalla, että en tiedä pelaako siellä uutta Call of Dutyä sitten kavereiden kanssa vai mitä puuhaa. Kyllä. Sitten lähtee lättyä Bussin soimaan alusta, no niin. Tommi Virtanen lähes erotti sävytteinen mailatorjunta. Tämän syksyn karsinat vihdoin voitolla ja 8-0 kaatuin Sarpaan. Mitä sä Hyvä, kun Suomi voitti. Hyvä Suomi. Ota vaan eteenpäin. Noniin. Mihin sä katot? Ja kun se kyllä on pieni reinimäinen hymy. Silleen, sä et tiedä. Mitään tästä, joo, kyllä. Kendolla oli näköjään tänään se päivä. Meillä ei näissä petseissä. Keinänen ampuu, ai jumalauta. Tamminen huutaa siellä todella kovaan ääneen suoraan kameralle, että tää on farssi saatana. Ja niinhän tämä on. Ei ole toistaiseksi vielä vastaan tullut. Ja sitten joudutaan vähän jään hoitopuuhiin ja sillä saman tien nyt satuttaa sitten yksi toimitsija vähän itseään. Näyttäviä ovat nämä beach volleyn pelaajat. Heillä on tuommoiset hyvin kiinnostavat asusteet yllään ja he tekevät todella urheilullisia ratkaisuja. Hiljennytäänpä hetkeksi katselemaan tanssityttöjä ja lopetetaan paskanjauhaminen hetkeksi. Kameramies taas vähän pikkasen nälkäisemmällä päällä. En tiedä mistä tuli rantapallot juuri mieleen. Eikä ole edes kevät. Tää nyt kyllä sinne tutomaalin alakulmaan. Massiivisen kokoinen on Isabelle Forrerin juomapullo. Tällä kaudella kuitenkin vain 57 metrin tienoille on GS lentänyt ja kyllä todella vajavaisella tekniikalla tulee tuohon viivaa kohden ja